Tää on ihana kohtaus. Ahtolista tullut oikea oikkaa. Hyvin sä muistat. Mä muistan tän ihan. Tässä olisi tämmönen paperi. Mikä on tämä? Ano jo lomaa. Lomaa. Eikö tää se? Mies ei ole ehtinyt edes varusteitaan vaihtamaan ja anoo jo lomaa. Erski Artikainen sanoi, että armeista siis niinku myönnetään justiin lomaa tämmöistä koulutusta ja opiskelua varten. Minä ajattelin pyytää semmoisen kuukauden lomaan, kun koulu on just niin pahasti kesken. Koulu? Koulu, mikä koulu? Mikä ihmeen koulu? Autokoulu. Autokoulu. Autokoulu tehdittiin kyllä armeijan jälkeenkin. Loma-anos hylätty. Tämä on mahtavaa. Mä itse asiassa katson Suomi ollut, koska sitten... No niin, anna. Entäs jos kyseessä olisi tommonen joku perhejuhlatapa?